pidä sitä sateenvarjoa vähän korkeammalla. No mä pidän. Joo, mun silleen, että sun naama... Mun käsit puuttuu. Tää. Ei Kalle ikinä tekis näin mulle. Okei. Okay. Nyt kuvaa. Et kuvaa? Nyt kuvaa. Niin. Kiitos avusta. Nyt tää penkki on ihan märkä. Yes. Miltä sieltä näyttää? Näyks mä hyvin tässä? Näkyyks toi trash? Trash näkyy, mä näyn. Mä näyn. Kiitos avusta. Meillä on tullut harkkari nyt tänne TRK-medialle. Yes. Yläasteelta. Mikä sun nimi nyt oli? Mä oon unohtanut. Luukas on tuolla kameran takana auttamassa vähän meitä nyt. Mitä mieltä me saa tästä kelistä? Me puhuttiin vuoden ajoista viimeksi ja nyt... Tää on oikeesti ihan mukava keli. Onko? Jos sais olla himas. Niin, jos sais olla peiton alla. Niin, sit se olisi. Eli tää ei ole sun mielestä hirveän viihdyttävää? No ei ainakaan nyt tällä hetkellä. Onko sun mikki päällä? On varmaan. Hei, kiitos kaikille, ketkä katsoitte ekan jakson Niitä näitä vittu Albertia. Sain jotain 3000 näyttökertaa, mikä on mun mielestä ihan hyvä. Saatiin paljon kommentteja, että mistä meidän kannattaisi puhua. Pitäisikö mun ottaa nyt Abbe noi kommentit esiin? Niin katsotaan, että mikä tulee ekana vastaan. Millainen koulu- ja työtausta teillä löytyy? Varmaan yksi hauskimmista podcast-tyylisistä videoista, mitä on nähnyt ehdottomasti lisää. Hei, kiitos tuhannesti The Demento. Demento. Pidä sitä sateenvarjoa vähän korkeammalla. No mä pidän. Joo, mun silleen, että sun naama... Mun käsit puuttuu. Puuttuu, mutta pidä se tälleen. Puudu. Vai se tämän... puutu, se on kyllä... Okei, okay. No niin, mutta niin. Abbe, millainen koulu- ja työtausta sulla on? Koulutausta mulla on, mä kävin lukioon, sit mä muutin Turkuun ja lähdin opiskelemaan tradenomiksi. Ja niin. Onko siinä välillä ollut jotain töitä? Ei, kun mä olin intis lukion jälkeen, sit mä menin heti sit Turkuun. Turkuun opiskelemaan? No niin. Miten Turussa oli opiskella? Oliko hauskaa? Oli hauskaa. Oli oikeasti. Eli kaikki meni siellä hyvin. Montako vuotta sä siellä vietit? 4 vuotta. Ja kerroit sä muuten, mitä sä opiskelit siellä? Joo, tradenomics. Okei. Okay. Mutta mihin sä riktasit? Sä suuntauduit markkinointiin. Joo, niin. Kyllä. Okei. Okay. No, oliko se mukavaa? No, koulu oli ihan jees. Ronny lähtee himoon ja hän on saanut just uusia lisävaloja tuohon defeen, niin nyt hän leikkii niillä. Heido. Niin, mihin me jäätiin? Niin, oliko hauska? Opitko jotain järkevää? Opiskeluelämä on se oli oikeasti kiva. Mutta sitten opiskelut, niin no joo, ne meni ihan ok. Menikö? Joo. Okei. Okay. Mitäs sulla? Mä opiskelin ICT-asiantuntijaksi Amiksessa. 3 vuotta. Ja sen jälkeen mä menin Data Group Porvooseen töihin. Siellä mä korjasin tietokoneita, asensin tulostimia ja kaikkea tuommoista. Siis lähinnä asiakaspalvelua ja jotain tuommoista, tiedätkö, ruuvaushommia. Mm. Mut sit mä olin siellä ehkä 3-4 vuotta ja sit päätin, että mä lähden Kanadaan. Mä lähdin vuodeksi. Heido! Sit mä lähdin vuodeksi Kanadaan tekee töitä Kanadan Kanadaan sitä niin kuin suurinta laskettelukeskukselle. Ja siellä mä olin vuoden, löysin mun tyttöystäväni Maijan sieltä ja sit sen jälkeen mä ryhdyin yrittäjäksi. Mä korjasin tietokoneita. IT-apu oli firman nimi, se ei ollut mikään hitti, mä en jaksanut sitä tehdä, tuntui ihan samalta kuin olisi ollut jossain duunissa. Ja sit IT-avun jälkeen aloin ottaa valokuvia ja videoita ja siitä lähtien mä oon tehnyt sitä. Mä teen tällä hetkelläkin opettajan duunia tässä sivulla. Ja Abbe ja Kalle aina nauttii siitä ajasta tosi paljon. Nyt mulla on ollut niinku 2 ekat kuukautta kesäloman jälkeen. Mulla oli täydet tunnit, olin koulussa joka päivä. Mut nyt mulla ei ole koulua moneen kuukauteen. Ja Abbe ja Kalle nautti siitä ajasta, kun mä olin pois. Miltä tuntuu nyt, kun mä oon tullut takaisin? No, ennen tuntui, kun olisi lomaa. Ja nyt tuntuu, että nyt sä istut täällä sateessa. Kello niin. 5:00. Ei Kalle ikinä tekisi näin mulle. Se on kyllä totta. Mm. Eli et tykkää musta? En tykkää. No, täällä on tullut tosi paljon kommentteja, ne tykkää susta. Abbe on kyllä sellainen comedy gold.
Comedy Gold. Joo. All right. Mahtavaa. Videosarja vaan tulemaan. Hyvin meni koulutehtävät samalla. Kiva. Mitä Abbe harrastaa padelin lisäksi? Mitä sä harrastat padelin lisäksi? Padelin lisäksi? Niin. No, tällä hetkellä en mitään. Etkö? Ei, kun mä oon aika monta vuotta, no monta ja monta, mutta no aika monta vuotta käynyt salilla, mutta nyt motivaatio on ollut vähän hukassa, niin en ja. Ole käynyt nyt varmaan puolen vuoteen. Ja fun fact, sä maksat kahdesta jäsenyydestä. Niin, maksankin. Oot maksanut vuoden. Mutta en käy missään. Ja sä et käy missään. Ei, kun mun ei tarvi. Abbe maksaa PTV Gymille ja 24 Fitnessille. Yes. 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 Mä sanoin Vataselle, että säkin, kun mä oon tehnyt samalla, niin. Mä oon maksanut Vataselle varmaan 2 vuotta siitä salin jäsenyydestä. Mä oon käynyt ehkä, no siis päivissä varmaan 20 päivää yhteensä kahden vuoden aikana. Niin. Niin sit mä sanoin Vataselle, että säkin teet samoja. Hänen mielestä me ollaan hyviä asiakkaita, me ei käytetä sen laitteita. Niin Vatasen mielestä. Niin Vatasen mielestä. Niin me ei käytetä sen laitteita, ne ei niinku kulu ja maksetaan sitä. Se on ihan hyvä juttu. Harrastat sä mitä? Minäkö? Niin. Harrasta, me pelaan jalkapalloa. Niin pelaatkin. Football. Achilles football. Ja me aletaan ehkä jengin kanssa somettamaan ja paistaa makkaraa peleissä, että me saatais vähän niinku porukkaa katsomaan, koska me ollaan semmosia, me ollaan niinku hauskoja tyyppejä siellä, me perseillään tosi paljon, niin me koitetaan saada se vähän niinku, ja siis pelataan jalkapalloa nelosessa, melkein noustiin tänä kaudella. Melkein, ei riitä. Mut joo, ei mulla hirveästi muita harrastuksia kyllä on. Mikä olisi tommonen, mitä sä haluaisit harrastaa? No mun unelmaharrastus on no melkein aina ollut, mutta mä en ole koskaan ryhtynyt tekemään tai harrastaa sitä, niin se on enduro tai motocrossi. Oho, oho. Ne on aina ollut sellaisia, että millaisen pyörän sä haluaisit? Kyllä se no ennen ainakin Suzuki oli kova. Oliko? RMZ. Okei. 2,5, mutta nykyään ehkä Husqvarna tai Kotari. Miksi et saa ala? Mä mietin kyllä tänä kesänä, jos olisi pitänyt hankkia pyörän ja vähän alkanut reenaa tai ajaa metsässä, mutta ei siitä tullut mitään. No just se. Mistä lähti kiinnostus videokuvaamiseen ja valokuvaamiseen? Jaa. Se on hyvä kysymys. Mistäkään se on lähtenyt? En mä tiedä, mun iskä on ainakin ottanut kuvia. Ja sit mun isosisko kans on, ja sit se on jotenkin vaan tullut. Saanut oman kameran jossain vaiheessa ja sitten aina reissus ottanut. Okei, kiva. Mä en tiedä, miksi mä aloitin. Katoin Juun Uussonin YouTube-videoita ja hän otti paljon kuvia ja teki niitä videoita, niin se vähän innosti. Ja sitten mun isoisä, kreikkalainen isoisä, joka ei ole enää elossa, niin hän oli sen saaren, missä ne asui, niin saaren tunnetuin valokuvaaja. Niin, ehkä niin kun sä oot Porvoon tunnetun kanssa. Niin, no Niko Laurila ehkä vie kyllä tuon palkinnon, mutta kohta. Kohta. Parhainta ja paskinta yrittäjyydessä, Abbe? No aloitetaan nyt silleen, että mikä on paras? Paras ensin? Niin. No se on kyllä se ehkä, että saa päättää itse mitä tekee ja milloin tekee ja näin. Mutta sitten se tuo kans ne paskimmat jutut sitten. Se, kun, jos ei ole itse kuria ja näin, niin sitten se kusee vähän. Se on kyllä totta. Niin. Et mul pitäisi niinku melkein oikeasti olla joku, joka sanoo, että tee näin, tuu tähän aikaan, me himan tähän aikaan. Oikeasti. Jos mä sanon sulle. Niin, mutta en mä sua kuuntelen. Mikset? Sä oot tollainen pieni nuori. Pieni nuori paska. Pieni. Sellainen. Mitä sä selität? Kreikkalainen. Pieni nuori kreikkalainen, okei. Okay. Eli pieniä nuoria kreikkalaisia ei kuunnella. Ei kuunnella. Ei. Okei. Okay. Mitä sun mielestä? Mulla on aika noin samat vastaukset niin. Kyllä. Mut sä oot ehkä vähän, sulla on ehkä enemmän sitä, tai ootsikä kyllä laiska kans, mut itsekuria. Ei, tai eihän sulla oo. Ei mulla kyllä oo. Siis niitten asioitten suhteen, mistä mä tykkään ja oikeesti niin, haluan. Niin, mut sit jos sä teet jotain, mitä sä et halua niin, tehdä. Niin tosi niin. Laiska ja paska. Ja, joo. Se varmaan pätee vähän kaikkea. Joku haluaa nähdä sun...
Hei, Abbe. No. Minkä takia CR7 Ronaldo ei ole GOAT? Miksi ei ole vuohi? Niin. Se tulee Portugalista ja ei Kreikasta. Portugalista? Niin, mä sanoin, että se tulee Madeirasta. Mä oon ollut siellä ja sen vaatekaapassa. Sen vaatekaapassa? Niin. Tiedätkö, mitä GOAT tarkoittaa? Ei, kun mä oon nähnyt sitä monta kertaa, että joku on GOAT ja joku ei, mutta en mä tiedä. No jos joku on, tiedätkö, best ja king ja äijä ja... Onko se GOAT sitten? Kutsutaan GOATiksi. Niin miksi takia? Ronaldo ei ole GOAT? No koska se ei ole paras. Kuka on paras? Mä en seuraa jalkapalloa yhtään, mutta ehkä se on Messi. Onko se? Hyvä vastaus. Niin. Mä sanoisin tällä hetkellä, jos siellä on jotain jalkapallofaneja siellä, niin mun mielestä tällä hetkellä maailman paras pelaaja maailman paras pelaaja tällä hetkellä olisi Sala. Se ei ole silleen niin kuin all time, mutta tällä hetkellä se on inform, se on kova äijä. Se Mo Sala. Go Sala. Se on ykkönen. Onko se siitä, mistä on tehty biisi kanssa? Vai onko se joku toinen Sala? Kyllä siitä on varmaan jotain biisejä tehty, en osaa sanoa. Ensi kerralla Kalle kolmanneksi mukaan. Kalle lähti heittää meidän niin. Harkkarin kotiin. Mä sanon kyllä, että se saa tulla, mutta se ei... Mä en tiedä, miksi se ei halunnut tulla tänään. No koska täällä sataa ja on paskakeli ja varmaan... Niin se voi olla siinä, sen takia. Mä toivon muuten, että nyt jos on pimennyt paljon, niin että ne näkee meidät. Niin. Se voi olla vähän nihkeä. Ja mä en ole siis nyt kattonut tätä setupia, miltä se näyttää, että toivottavasti kaikki on hyvin. Tähän on tullut tommonen kommentti, että Abbelta tuli aika paljon kirosanoja, vaikka sit niinku ihan niinku sitä sanomaa ei hirveästi ollut. Niin tuli muuten, ja mä oon saanut kuulla sen muun muassa mun äidiltä, että et ei kannata kiroilla YouTubessa. Ei kannatakaan. Niin. Mut mä en tiedä, mikä siinä oli. Se on vähän, mulla on sellaisia päiviä, kun tää suomen kiele ei niinku ollenkaan suju, ja silloin niin sit tulee, ja sit jos alkaa oikeesti ituttaa, niin sit saa. Se oli eka kirosana tälle päivälle. Ituttaa. Seuraavassa jaksossa käykää ostamassa Abbelle se auto. No tänään, me käytiin tänään autokaupassa. Missä me käytiin? Parotsilla. Joo, se on uusi autoliike Järvenpäässä. Joo, ottaa vähän valokuvia niille, ja siis vaikutti mukavalta porukalta. Tosi niin kuin nuorekko henkilökunta, mutta... Vähän samanlainen fiilis kuin meillä. Niin, paitsi että ne on työssä, ne on työntekijöitä. Ja olihan siellä ihan hienoja autoja kanssa, mutta joo, mä oon kyllä melkein luvannut mulle itselleni, että ostan tänä kuussa. Nyt mä alan kiroilemaan sit ihan just. Ostatko tässä? En mäkään osaa sanoa, mitä. Tässä kuussa. Tässä kuussa. Mä oon luvannut itselleni, että mä ostan tässä kuussa. Uuden auton, niin se on ollut sellainen goal. Tai... No mikä se nyt sit on? No jaa. Ja Abbe sanoo tätä, koska autotalo Jedillä on korkotarjous, niin Abbe ostaa. Niin menkää sinne ostelemaan. Autotalo Jedillä on uudet tilat Porvoossa, Tarmolassa ja korkotarjous nyt avajaisten kunniaaksi. Koko kuukausi. Jos toi on Kalle. Ei, kun Niko Strömberg. Niko Strömberg voisi katsoa kyllä meidän setupia. Niin, mutta se ei saa nyt tulla tänne, kun sit se vaan tuijottaa. Niin, siihen. Eli tässä kuussa sä ostat auton. No se on tavoite jo. Eli neljän jakson päästä, jos Abbella ei ole uusi auto, niin sitten... Niin sit haukutkaa mua niinku ihan paskaksi. Sitten kaikki suuttuu sille. Niin. Joo. Niin, mikä auto se sit olisi? Niin, no... Kyllä mä oon vielä mitä mä sanoin viime kerralla kanssa, että C tai E Mersu, mutta kyllä se on tänään, kun me ajattiin Ronin Defellä, niin joku iso auto olisi. Joku iso auto. Niin. Pitäisikö pitää tää nyt suht lyhkäisenä nyt? Niin, oliko tässä kaikki? Siellä on nyky varmaan jotain kommentteja, mistä me ei olla puhuttu, mutta tää oli tämmönen katsaus tämän viikon. Mä lähden maanantaina Seychelleille, jep. Ja mä olin koko viime viikon Vatasen kanssa, kuvattiin kaikki PTV-gymit ympäri Suomea. Ja mä editoin niitä tällä hetkellä, mä kuvasin myös vlogia mulle ja sille. Niin mä en tiedä milloin se mun vlogi tulee ulos, mutta luultavasti aika kohta. Ja sit tää tulee varmaan ekana ulos, sit tulee se vlogi Vatasen kanssa. Ja sit siitä seuraava video on varmaan sieltä Seychelleiltä matkavlogia. Ja voi olla, että me tehdään tämmönen niitä näitä Albert-jakso, kun mä oon siellä ja Abbe istuu tässä yksin.
se voisi olla tommonen hauska, mä makaan siellä jossain rannalla, aurinko paistaa, 26 astetta. Niin, ja mä istun tässä jossain lumisateessa. Joo, sataa loskaa tai jotain. Pitäisikö sun kiittää kaikkia katsojia, että ne kommentoi siihen viime videoon ja sanoi, että niiden pitäisi kommentoida myös tähän videoon, että mistä aiheista me puhutaan. Nythän sä sanoit jo sen kaiken. Mutta... Joo, mutta sano sä. Ja sitten vielä, että tilaa kanavaa ja nähdään ensi viikolla. Kiitos. Kiitos kaikille katsojille ja kaikista kommenteista, mutta pitää tulla vielä lisää. Joo. Lisäaiheita. Jep. Ensi kertaan. Ja jos te tilaatte tämän kanavan, niin lopettakaa se heti. Ei. Nyt pitää tilata, jos siellä on semmosia, jotka ei ole tilannut. No tilatkaa sitten, jos haluatte, mutta emme pakottaa. Me emme pakotta, mikä pakottaa. Niin. Ja nyt on hyvä, kun Niko tuli, niin saatiin kantoapua. Se on niin vahva ja iso mies. Ei, kiitos kaikille ja nähdään ensi kerralla.